Kurkis, ei ku... Hyvä Johannes! Hyvä Johku! Kakkosjoukkueen Marko Vaulakorpi vastaan Kuopion Karataseuran Demir Amanov. Vale, nyt taistelu päälle! Hyvä Johannes, uutta vaan, just noin! Se oli hyvä! Mene päälle vaan! Valet Jugani! Jugani! Lähinnään! Anna mennä, Valet! Valet Jugani! Hyvä, tsemppi! Vale, Jugani! Vale, Jugani! Vale, Anna mennä vaan! No tee käsi. Johannes loppuun asti, jaksaa. Bum, bum.